Ihan siitä tarjouksen tekovaiheesta siihen, kun kauppa tehty ja se ovi on asennettu paikalle sinne, niin se on niin se koko juttu sinne, niin se vaan pelaa niin. Mun yrityksen nimi on Jukka Isopahkala Oy ja Kalajoella on kotipaikka, toimitaan rakennusalalla, tehdään omia kohteita ja projektinjohtoa isommille rakennusliikkeille. Steel Prismalla toimii se kokonaisuus. Hankitaan heiltä käyntiovia ja julkisivun lasituksia, ikkunoita. Ja on se rakenne semmonen, että se kestää käyttöä ja siltä ovelta vaaditaan kestävyyttä ja niitä auotaan paljon niitä ovia. Se on yksinkertainen systeemi ja yksinkertainen toimi. Aina otetaan asennus, jos vaan mahdollista. Pojat yleensä tuo tullessa ne ovet hyvin usein. Niin jos on semmoinen kohe, että siellä on paljon ovia ja ikkunaa, niin ne tulee kuorma-autolla ja niillä on tavara mukana ja asentelee ne paikalleen. Ja kun se ottaa sen asiaksi, eli ne lähtee tarjoamaan jotain kohetta, niin ne kyllä hoitaa sen niin mallikkaasti sitten aina loppuun asti. Elikkä se on se mun mielestä se niiden juttu. Ne palavelee se asiakkaan niin ihan maaliin asti. Kyllä mä voin suositella ja on suositellutkin kollegoille. Toimitusvarmuus ja luotettavuus ja hyvä tuote. Jos niiden kanssa joku kauppa sovitaan ja sovitaan toimitusaika ja nämä asennusajat ja muut, niin ne pitää kiinni niistä. Ja ne tarjoaa semmoisen oven ja ikkunan, mitä me tarvitaan ja sitten ne myös asentaa paikalle.